Tervetuloa tosiaankin jälleen kerran uuden videon pariin. Ja nyt voi olla niin, kuulkaas, että tuli ehkä kenties moottorikelkkaa ostettu. Eli mitä ihmettä täällä lukee, että myyty, siinä on hinta, mutta se ei ole ihan toimilleen, se tuli haettua tai kohta haetaan. Eli tällainen Polaris olisi kyseessä. Tämä on tällä hetkellä Kuopiossa, Pohjois-Savo, vuosimalli 09 ajettu, miten se on ajettu, 4500. Ja tota, katsotaan näitä kuvia vähän. Eli 2020 tammikuussa, itse asiassa ensimmäinen päivä, niin käytiin tuo kuusamossa Motoeliin nimisen Kaifarin kanssa vähän ailemassa ja hän myi niin sivubisneksenä näitä kaikenlaisia menopelejä, ja katsotaan toimista sivu. Eli tota, hänellä oli myynnissä tämmönen ihan siistinäköinen polaris ja mä ajattelin, että no täytyisiköhän siitä sitten kenties kaupat tehdä ja laitoin sinne viestiä WhatsAppissa kyseiselle kaverille ja kaupathan siitä tuli. Ja seuraavaksi pitäisi lähteä vaan sen Kuopioon hakemaan tätä vekotinta. Eli kuvissa vaikuttaisi olevan ihan siisti kuntoinen. Ja videoitakin tästä on, on kattelu YouTubesta kymmenen kappaletta, kun tosiaan Moto niitä löytyy. Tässä on sanottu, että hyvin huolettu on iskarit kunnossa, männät vaihdettu, kaasarit huolettu, imukurkut vaihdettu, rungossa ei halkeimia ja takana on sitten iso polttoainetankki. Eli tota, aika lupaavalta kuulkaas vaikuttaisi. Enempää mä en hylätä tähän väliin, vaan mä luulen, että mä katkaisen kohta videoja ja lähden hakemaan sitä kelkkaa. Eli tästä keuruuta on semmonen reilu 2,5 tuntia suuntaansa, eli täytyy vaan pistää kärry auton perään ja lähteä hakemaan, mutta siis moottorikelkkaa olisi tänään tarkoitus lähteä hakemaan. Tämä on kyllä aika hienoa, nyt lähdetään matkaan.